Word serve as I serve my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks and the world might move. Time stops with a girl like you. First high word. Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä ollaan tosiaan vähän Hunger Gamesia täällä Mindplexissä yksin. Mapissa asiakkaan kykyllä Knight ja heittää tohon Xbox saatiin siitä ne. Me ollaan katteihin 16 X-Packille, jota ei enää löydä ikinä enää mistään ikinä löydä. Tälleen joo, joku wannabe kova jäbä hakkaa mua just. Voitais heittää yksi osio tästä mäkeen, koska se vähän häiritsee mun PvP:tä. Koska mun hiiri ei pääse kääntyy niin paljon. Se on vähän perseestä kyllä myöntää. Nyt mä laittan se pois, niin kaikki on hyvin. Joten joo. Mikä vitsi tätä jättää vaivaa? Ja moro. Steve with B. Stelepihville. Maustettu. Ei vitsi, mulle ei riitä HP tylitään. Unais. Nyt se ei nousu. Mun mielestä näin väärin hausta, mitkä sillä oli jalas. Anyway, ne näyttää jostain syystä ihan Iron Houselta. One pack kattee. Ei vaan. Mikä tää jätkä meni? En tiedä. Mennään tänne suuntaan, koska meitä yritä sitä. Et sä kuvaatko pääsin ekaa kertaa videolla? No kyllä kuvaan. Kyllä kuvaan, poikani. Kyllä, kyllä. Vois läbällä. Nyt tässä näyttää. Customize display. Ei se ollut täältä. Mistä se oli? Display options täältä. Aha. Otetaan toi. Aha. Ja toi. Oh, noin noin. No siistit. Matcha on setetti aika kova. Kiitos. Mhm. Mut joo. Joo, täällä ei näytä olevan ketään, missäänkö hän? Hän. Onkohan? Voisi käyttää punaisia päkkejä, koska ne matchaa myös musa tuttuja aika kova. Sitten se on aika nais tällä. Joo, vastaa silleen, ettei se suutu meille. Hei, tuolla jatka. Tuolla vetää joku Optifine, punaisella Optifine keipillä. Mä vedän tällaisella kivalla valkoisella, jossa on semmoista pinkkiä, liilaa ja sinistä. Mä en nyt osaa sanoa tätä yhdellä värillä, ei sitä oikein pois sanoa. Bullet smash. Wow. Miten tää jätkä tappoo niinku Hill Smashilla? Ei kun ne on tappoo niinku Hill Smashilla. Hei. Joo, moro. Katsotaas nää tavarat tästä, et jääks tähän mitä. Jäähän tähän vaikka mitä. Nice. Ei kyllä saata mitään hyödyllistä siitä, ettei sen puolella, mutta paremman puutteessa saatiin ne kypärä. Fev. Aika jännä nimi. Sen nimi on niinku Fiu. Tätä vastaavaa. Joo, kertokaa mulle jotain hyviä punaisia päkkejä. Esimerkiksi niinku tällainen, mikä on. Mikä se oli? Dark Sea 16x Red Edit. Mä olin 16x, ei kuitenkaan Infinite Edit, ei mieluiten. Kyllä mä niitäkin voisin itse asiassa käyttää, nekin on ihan hienoa. Esimerkiksi Solar Flare Infinite Pack on ihan jees kyllä mun mielestä. Se on yksi ainoista, mitä mä tykkään käyttää. Kyllä. Sanoin, älä kiusa. Kato tubesta. Mä en kyllä tiedä välttämättä tyyppäis mä tätä kuitenkaan sitten. Vaikka mä voittaisin sen, niin välttämättä tätä varmaan kahdistetaan sen. Nice. Fuck.
Tätä suppia ei koskaan kattu näköjään. Näytyy. Kiä. Sitten ruuan. Mä näet jäkki toi Engine Jumping Battle. A game where cleanups are still scum. Stop. There. Be quiet. Mä en sata varma, et pitääks niinku kirjoitaks quiet noin, mutta... joo, mut niinku... jos sä suolaannut noin helposti, että jos sut clean upataan noin ilmiselvässä paikassa, niin herra jumala, yritä edes. Oh, I'm supposed to be scared, cause you're a little... maybe 52. Hashtag makes no sense. Kyllä, ei käy järkeä. Mutta eteen järkeä. Toi piu on vielä elossa. Ai. Eikö mitä mä hyvä? Wow. Toi muuten kävi aika vähän. Nice clean up though. Clean ups, I the scummiest thing an answer PvP could do and now running away. Okay. En mä niin paskaa kuitenkaan. Kai mä nyt juoksen pakkoon, jos mä yritän tappaa. Ja se sattuu. Koska tää voi yhtään niin muu. Yes! Toi oli aika hyvin paikka. GG, yeah. Todella hyvä peli. Ai vaan. Kato, tolleen pitää olla, että ei ole noin suolaisia. Mut kiitos kun katsoitte tämän päivän videon. Jättäkää tykkäys, jos yhtään nuolaisi tältä varpaiden välissä tämä video. Ja juu. Mulla ei oikeastaan ollut muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Seuraavasti. Siis ciao. Yeah.